No minkälainen tämä sun kesä on ollut nyt tässä? Kuitenkin on useampi kuukausi tuosta toukokuun semifinaalivaiheesta. Töitä on tehty ja opiskeltu ja harjoiteltu. Että on ollut niiden parissa hyvin paljon juttuja tehty ja on ollut aivan ihana kesä. Ja kesä sen kun jatkuu, nimittäin kohta nousee lentokone kohti Turkkia. Milläs fiiliksillä sinne Välimeren lämpöön? En ole koskaan ollut Turkissa, että aivan avoimin mielin ja ihana päästä vihdoin sinne lämpöseen. Ja vielä tulee mahtava missimatka siellä. Muistaakseni mainitsit silloin keväällä, että olet ihan sinkkumimmejä, niin pitääkö tämä edelleen paikkaansa? Pitää paikkaansa, että tilanne ei ole muuttunut. No, äsken kuultiin tuossa, että missä finaalissa nähdään livenä uimapukukierros muutaman vuoden tauon jälkeen, niin kuumottaako, oletko innoissasi, mitä ajatuksia herättää? Musta on tosi mahtavaa, että nähdään livenä uimapukukierros. Odotan sitä kyllä innolla ja on kiva päästä kävelemään sitten sinne.